Mikä on, kun ei taidot riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Martti Servaa tapaillen. Tässä vapaa päivänä vanhasta autotallin katteista tehdä pykkäsin tuota venheelle suojapressun ja leikkasin tämän pressun ja sitten näitä niittiä ostin ja niittasin tuo ja mustekalolla kiinni, niin nyt ei mene tuota koivun siitä pöllykälehtiä ja on se talvellakin lumesta vapaa. Niin, tämmönen tappaus tänään.